Moikkei tänne kyplukemisessa. Tänään mä pidän tätä Maisa-peliä Samutalo TV, kun se pelaa. Elikkä se pelaa just tuolla mun huoneessa. Ja mä oon odottaa, että sille tulee vaihti esimerkiksi sammuttaa se. Ja mun GoPro siellä. Okei, se ei huomannu, kun mä sammutin. Tai siis laitoin GoPro päälle, kun siis tuli semmoinen pipinä. Mä laitoin sen mun puhelimesta. Se ei huomannu. Yes. Siinä on GoPro. Kuka se pisti puhelimeen? Ei sillä aluksi. Tähän. Ha! Jukke! Niin järsyttävää! Se toimi. Mulla on merchi päällä. Ui. Se toimi. Mutta kiitos, että teet telkkuun, kun ne vastaat usein laikakamomille, että moikka.